Excel. Wat is wrong with this bird? 28 kello. Ja Josko, me mennään ulos ihan kohta. Oskari haluaa pihalle. Me lähdetään sinne. Ja sitten ruvetaan kahvin keittoa ja editoimaan varmaan. Ja sitten ehkä pitäisi meikata silleen, koska mun pitää 11 jälkeen lähtee. Mulla lähtee 11.57, joten mä 11 jälkeen joskus ehkä vartin yli tai jotain lähden. No en nyt ehkä niin jaksi, ehkä puolelta näin kävele. Niin ehdin asemalle tanssia. Joo, mennään. Kuppi kahvia ja jatkan editointihommia ja sit otan vähän leipää, kun olen editoinut. Laitoin just lataamaan videon YouTubeen, siinä menee noin karkeasti tunti ehkä. Ja ajattelin nyt ottaa... Leipää. Otan leipää. Sain täältä leipälautasen. Sain lavalta silloin pieniä lautasia, kun muutin tähän. Ajattelin tehdä taas Oltermanni sulatusleipiä, koska ne on hyviä. Teen pari niitä ja ajattelin ehkä katsoa Frendejä Netflixissä. Laura puhui ennen katsoa sitä, niin mä sittenkin miettii, että se on muuten aika hyvä semmoinen, mihin ei tarvitse keskittyä ihan hyvällä. Joten ei ole ainakaan vielä tullut nimittäin Viikinkien uusi jakso, joten en mä sitä katsoa. Joten aion sitten laittaa nyt leivät tulille ja katsoa Frendejä vähän. Sitten tarvitsen kyllä meikkaa ja kohta kello on nyt niin kuin kohta 9:30. Joten pitää ruveta viimeistään 10 aikaan kyllä ehkä meikkaamaan sitten, et ehin. Tää tuli tämmönen poro. En syödä sitä varmaan. Saatiin toinen bath bombi. Jee! Tää on green tea. Mulla kun ei sitä kylpyavetta oo, niin mä ajattelin, että mä säästän noin bath bombit ehkä semmoset, että mä lähden johonkin reissuun. Onko tyyli johonkin Helsinkiin, jos mä lähden? Oh shit. Ja jos siellä on kylpyamme, niin mä otan sen mukaan, niin mä voin käyttää sen. Mä vaihoinkin rikki murtiin, koska se poistuu vissiin Netflixistä. Olikohan viimeinen päivä joulukuuta? Nyt, kun mä en oo kattonut sitä lukosta kakkoskaari johonkin, niin ärsyttää. Se lähtee pois. Voisin olla katsoa sen kokonaan. Mutta mä ostan yhden boksin joskus siitä tai jotain. On siitä tämmösen. Jos ei se tuu johonkin muuhun. Esim. Viaplayhin. Mitä nyt sanoo? Niin, kello on nyt vattia vaan 10 ja mä ajattelin, että mä rupean iskemään sitä peikkiä tässä naamaan, niin ei tuu ainakaan sitten kiire sen kanssa. Että vähän nyt jos mulla jää aikaa, niin voin katsoa vaikka Rick ja Mortista enemmän. No niin, nyt olisi meikitkin tehty. Laitoin ripset. Nää ei oo slayerit. Ne uudet siis. Näiden liimaaminen oli vähän missio, että mä en tiedä oikein pysyykö nää koko päivän. Lauralla on yksi liimaa, jos nää irtoo, niin mä voin laittaa ne takaisin. Joo, nyt mä voin vaihtaa vaatteet, koska en ajatellut tässä jouluasussa lähtee. Mulla on yhdet semmoset mom jeansit, jotka... Ai niin, ups, tää ovi on raskas. Paakuttuu tää ovi. Jesus Christ. Noniin. Mom jeansit, jotka ei oo niin revityt. Koska mun pitää laittaa löysät farkut. Nää on vähän revityt. Oh. Oli ne sittenkin aika paljon revityt. Oh shit. No niin, nyt mä sain päälleni. Mä laitoin tän get off my back paidan ja punaisen pipon ja sitten nämä mun vähiten revityt mom jeansit. Nääkin on revityt, mutta ei voi nyt mitään, koska ei oo tän vähempää revittyjä kaapissa. Ja sitten laitan nämä uudet onesit ja tähän laitan vielä sitten teddytakin päälle, mutta nyt mä lähden käyttää koirat eka ulkona. Ja sitten otan ton, minkä sain mun kaverilta Remulta. Tuon kangaskassin. Otan sen myöskin nyt matkaan. Mut joo, nyt mä lähden käyttää dukot. Mä lähden ihan kohta. Mä alan tässä laittaa vähän näitä kamoja pikkuhiljaa kasaan ja sammutan tietokoneen. Voi olla, että kuvailen jonkun verran
puhelimella, niin kuin esimerkiksi keskustasta, koska se on vähän helpompaa, koska puhelin on vähän niin kuin siinä silleen koko ajan saatavilla. Ja mä edelleen vähän ahdistun siitä, että mä kameran kanssa kuvaan julkisella paikalla, koska se on ihan ahdistavaa, kun ihmiset vaan tuolla juttaa koko ajan. Mutta kuvaan ehkä siis puhelimella jotain ja tulee vähän sekavasti ehkä nyt sitten klippejä tälle ja puhelimella. Mitähän pojille laittais pyörimään? Häät Suuhasen tapaan. Oisko? Joo. Laitetaan se. Siinä alkaa sitten Ruotsin miljonääriäidit. Pojille hyvä ohjelma. Mut joo, mä otan tän laukkujalan pukeen ja lähden kohta kävelemään. Me ollaan Jenunkaan täällä. Moi! Me mennään Tokmanille. Käytiin Glass Olsonilla ja mennään Tokmanille ja tukkuun ja sitten käydäänkö missään kahvilla? Vai mitä tehdään? Nyt ollaan menossa vielä tukkuun. Käytiin vähän nyt Glassulla tosiaan ja Tokmanilla ostoksilla itselleni ostamassa vähän. Minä ostin nyt tukkuun. Tultiin Marticinolle Jenunkaan täällä. Coffeehouseen ja sitten mä lähden Lauran ja Elmerin luo. Mä oon myös Laura ja Matin luo. Oon itse asiassa ihan just perillä. Se tulee Elmon kanssa mua ulos vastaan, niin hapotta. Moi! Hei! Terve! Mitäs ilkiöpoika? Laura lähti käyttää lukaa, niin se jätti mut monsteriarmoille tänne. Laitetaan ruoka kohta uuniin. Kello on 2:30. Menttiin syö vähän ranuja ja kalapuikkoja kai. Ja me lähdetään tossa... Moi, Riivie! Me lähdetään tossa 4 aikaan kävelee sit tonne sinne Tiian luon. Niin. Miksi sä syöt kaiken? Miksi sä yrität syö kaiken? Ai perkele, kun tää puree! Ai. Miksi oot niin kova pureemaan? Miksi? Miksi sä tämmönen monsterin? Miksi oot? Hirveä peto. Da-da-da. Mitä poika hyppää? Ai. Siellä on puudipailukkeja tuolla. No. Ruotan katsoa puudsin videoita, koska ei muutkaan tekemistä ruokaa uunissa. Dinner is served. Nam nam. Ja puudsin by edelleen TV:ssä. No niin, kello on nyt 4. Ja me ollaan lähdössä ihan kohta, kunhan Matti vaan tulee, niin kävelee sinne Tiialle. Tässä on ihan Mäkin ajattelin, että mä saan ehkä just käärittyä nämä housut niin ylös, niin että ei tarvi ottaa housuja pois. Which is good. Missä se Masi nyt viipyy? Soitahan mä saan häläyttää sen siellä kuppaat. Piti lähteä jo 6 minuuttia sitten. Ja Lauralla on jo mallattu se käteen, mutta vielä se tehdään ja sitten... Ei kun mä otan jotain. Ellei, joo. Tästä nyt on... Pysy pari suihkuu ehkä hyvällä turilla. Joo, ja sitten kello on tosiaan vasta 6, tai hyvin aikataulussa, että ei mene kovin yöhön asti tässä, kun lähden sitten kotiin. Mä varmaan siinä vaiheessa soitan isille, kun me tästä lähetään. Tai ollaan silleen niin tekemässä lähtöä, eikö niin? Lori? Tän. Eikö mun siinä vaiheessa hyvä soittaa isille, kun me tästä ollaan tekemässä lähtöä? Mä voisin hengata teille se hetki, jos mitä otat. Niin mä teen, kun isi tulee hakemaan. Niin, nyt vaan tatua nyt tehty. Jee!
Sattuko? No joo, jonkun verran, mutta ei liikaa. Jees, käytiin hakea kokikset tosta kaupasta. Ja nyt ollaan sitten menossa takaisin tonne Laura ja Matin luo, kun Iske ja Ella ja Eetu ainakin, en tiedä onko Anu on tullut sinne tai tulossa, niin marssimme nyt sinne. Nälkä on suuri. Teille mitä mä ostin Kuopiosta. Mä ostin Lauralle lahjan. Sitten Klaas Ulssonilta osti tällaisen Night Sky projektorivalo, mikä tekee semmoisen tähtitaivaan. Tällainen vähän niin kuin diskolamppu tähtitaivas valo. Niin ostin tällaisen, mä haluan tämmöisen 100 vuotta, niin mikä löysin sen. Sitten mä ostin 1 000 000 lämpökynttilää, okei 100. Tokmannilta, ja tosiaan onneksi ostin sieltä, koska nämä maksoi yhteensä 4 euroa, ja tässä on nyt 100 sitten, että ei ollut. Sitten asiakkaalle värejä, eli siis Lauralle ja yhdelle asiakkaalle. Ja sitten ostin Tukusta myös tällaiset gel polish kynnet. Tällaiset niin tekokynnet. Mä vähän mietin, että mä mallailen näitä, jos nämä vaan sopii mulle. Niin mä voisin laittaa nämä tonne vähän sinne reissuun. Kynsi. Ja jos nämä on mulle liian pieniä, niin mä annan Ellalle. Toivon, että sopii. Ja sitten Tokmannilla oli alessa vähän kynttilöitä. Tää oli normihintainen, mulla on ollut aiemminkin tää. Tämmönen joku Bolsius Aromatic Sugar and Spice on tää. Tää tuoksuu niin kylläkin mausteille. Mut mun mielestä on tosi semmonen vähän niinku pipaari, vähän semmonen joulun niin tuoksune. Joten joulukynttilä. Ja sit ostin myös tällaisen, mihin saa siis kynttilän sisälle tällaisen tuikku kipon, koska tää oli tosi sepö ja tää oli puoleen hintaa, joten se on uusi. Sit on vaan nyt värejä. Ja sitten äsken hakee hoitaa myös nää mun kenkulit. Että pitäisi olla mun kenkun erikoista, että näin ei ole missään laatikossa. Siis mä äsken tajusin, että mä oon maksanut hoitamalla yhden laskun liikaa. Tai niin, että mä oon maksanut sen kahdesti sen yhden. Nyt siellä laittaa sinne viestiä, että sos, sainko rahani? Mä uskon, että nämä olisi sopivat, koska mä mallasin näitä jo siellä hoitamalla. Joten en usko, että näiden kanssa on mitään problematiikkaa. Mun jalat on nyt vähän kipeet. Mä oon kävellyt koko päivän. Ja mulla on toi tatskakin tuossa jalassa, niin on vähän sos nyt kokeilla jotain kenkiä, mutta nää on siis tällaiset. Vähän niinku ratsastusbootsit. Ja näissä on karva sisällä. Ja otin nää koossa 37, koska otan lisää täytettä. Koska se on kokoni. Joten uskon näin olevan juuri sopivat sillä. Mä en tiedä, uskallanko mä toista pistää tuolta tatska tossa, mutta kokeillaan. Ei sitä ei osua siihen. Ei ihan. Mut joo, nää on tällaiset. Nää on mulle ihan juuri sopivan kokoiset. Ja nää on myös ihanan lämpöiset, koska näissä on tosiaan tää karva tässä sisällä. Ja se on myös täällä pohjassa. Ja niinku ihan koko matkalla täällä kengässä, joten nämä on niin superpehmeät ja supermukavat ja ihanat jalassa. Joo, eikä tässä. Mä rupean varmaan syömään sen mozzarella pizzan, koska mä säästelin sitä joulupäivään. Voi olla, mä ostan uuden sinne, koska siis mulla on ihan sairas nälkä, joten mä haluan tehdä nopeata ruokaa eikä tee vielä nuudelia, joten päästän ikään pizzaan itselleen. Ja mun tatska on edelleen täällä kelmussa. Pitää vaihtaa mukavammat housut vai alkaa nyt. Ja semmosta niin ei haittaa, jos menee tätä rasvaa. Tää on ehkä siistäin ever. Oh my god. Siis jos täällä olisi ihan pimeätä, niin tämähän olisi niinku vielä coolimpi. Mutta mä en tiedä vielä mihin mä laitan sen, joten olkoon se tuossa. Joo, mä pesin mun silmämeikit. En jaksa vielä muita meikkejä pestä, koska mä haluan kyllä ensin saada ruokaa. Toi pitää helkkarin kovaa ääntä toi. Vehe. Sellainen kohina koko ajan kuuluu, mutta onneksi mä oon yleensä musiikki soi koko ajan tai jotain. Mä muuten nyt tilasin ne sitten uudessa koossa ne, kuitenkin ne vanssit.
tilasin nyt 3/7, ne mitkä oli 3/6 pienet. Että sit jos nekin on väärän kokoiset, niin sitten palautan nekin, mutta ne oli edelleen sillä tarjoushinnalla 52€, joten jaasso. Niin tota, joo, mä rupean soimaan sen pizzan ja katsoa Vikingien uuden jakson nyt. Ja tätistä plan. Mä just rupeamassa nukkumaan tästä kohta, mutta ajattelin vielä teille yrittää näyttää tätä mun tatskaa, elikkä au, hankala asento. Elikkä se on tällainen. Tarkennaan, please. No niin, let's look ready to go. Ja se on Hurtsin biisin nimi. Siitä se vähän niinku tulee. Ja itselläni ainakin on erinäisiä syitä, miksi se on hyvä. Mutta se on myös semmonen, se on monilaadun tatska ehkä, koska se on Hurts. Ja tota, niin, on siellä vähän muitakin juttuja, mutta kuitenkin niin se on oikein kiva. Itse tykkään siitä, koska se on niinku jotenkin, se näyttää tälleen sivusta aika lailla tommoselle niinku, että sitä ei niinku periaatteessa tälleen peilikuvana kattoo, niin et sä niinku näe mitä siinä on, mut näkyy, että joku tommonen koristeellinen sydemi. Ja sit kun sitä tarkemmin kattoo, niin näkee, että se on ready to go. Joten jaas, pidän siitä. Mutta mä päätän tämän vlogin tähän, koska mä rupean nukkuu ihan kohta. Ja palataan huomenna. En tiedä kyllä mitä huomenna teen, mutta kun menen töihin, mut katsotaan. Joten joo, huomiseen. Heishan.